nostamassa autoaan ylös. No ei sen näkee kyllä. Ja tämänkertaiseen kisaanhan osallistuu 8 eri joukkuetta ja pelataan sillä lailla säännöillä, että ensimmäinen kierros lasketaan yksinpäislähtöllä ja tuollaisten pisteiden myötä sitten saadaan joukkueet paremmuusjärjestykseen ja sen jälkeen lähdetään sitten ajamaan varsinaista kisaa, varsinaista toista autoa vastaan, eli viimeinen vastaan voittaja ja sitä edespäin. Toiseksi viimeinen vastaan toinen ja sillä lailla se kaavio saadaan sitten loppuun asti ja vihon viimeisenä sitten finaali. Tämänkertaiset joukkueet ovat numerolla 1 Niirala Racing. Kaveriporukka Kuopion yliopistojen tieteen käsittelytieteen opiskelijoita tarttuvat taas haasteeseen rakentaa mäkiauto. Tiimin nimeen päädyttiin, kun suurin osa porukasta asuu Kuopion Niiralan kaupungin osassa. Ja numerolla 2 sitten laskee vahinko. Operaatio vahingon parissa puuhastelee joukko iloluonteisia nörttejä, joiden